Haava voi sijainnin ja syvyyden mukaan ulottua ihonalaisesta rasvakudoksesta lihakseen, luuhun, hermo- ja verisuonirakenteisiin tai sisäelimiin asti. Haavat jaetaan syntymekanismin perusteella akuutteihin sekä kroonisiin haavoihin. Yleisimmin kroonisiksi haavoiksi määritellään yli kuukauden avoimena olleet haavat. Haavan paraneminen on monimutkainen prosessi. Kaikki haavat eivät parane saman kaavan mukaan, vaan prosessi riippuu kudoksesta, vaurion koosta, henkilön terveydentilasta ja useista muista muuttujista. Hopean käyttö haavanhoidossa perustuu sen antiseptisiin ja desinfioiviin ominaisuuksiin, ja hopealla on biosidinen vaikutus monenlaisia patogeeneja vastaan. Hopean antimikrobinen vaikutus perustuu ionimuodossa olevaan hopeaan, joka tehoaa myös yleisimmille antibiooteille resistentteihin bakteereihin sekä moniin sieniin ja viruksiin. Hopean etuna pidetään vähäistä toksisuutta, eikä hopealle kehity samanlaista resistenssiä kuin antibiooteille. Haavavex sisältää SCX-teknologialla vakautettua hopeaa sekä ihoa kosteuttavaa ja haavan paranemista edistävää hyaluronihappoa. Vapaa hopeaioni on fotokemiallisesti epästabiili. Toisin sanoen altistuessaan valolle hopean antimikrobinen vaikutus heikkenee. SCX-teknologiassa hopeaionit ovat yhdessä klooriheksidiinin kanssa sidottu pi-oksidikompleksiin, joka muodostaa pysyvän alustan ainesosille, tekee siitä stabiilin ja sen avulla pitoisuudet pystytään pitämään alhaisina. Tämän myötä vakautetaan hopea fotokemiallisesti ja laajalla lämpötila-alueella sekä erilaisissa pH-olosuhteissa. Ionimuodossa olevalla hopealla on poikkeuksellisen laajakirjoinen bakteereja tuhoava ominaisuus, jolla voidaan vaikuttaa gram-positiivisiin, gram-negatiivisiin, aerobisiin ja anaerobisiin mikroorganismeihin, sieniin ja viruksiin, mukaan lukien monet antibiooteille vastustuskykyiset bakteerit. Klooriheksidiini on myös tehokas biosidi, jolla on merkittävä rooli bakteerien solukalvojen heikentämisessä. Hyaluronihappo kosteuttaa ja muodostaa yhdessä SCX-yhdistelmän kanssa haavaa suojaavan esteen edistäen luonnollista kudosten paranemista. Haavavex-sarjassa on 2 tuotetta, voide ja suihke. Haavavoide sisältää SCX-yhdistelmän ja hyaluronihapon lisäksi suojakalvoa muodostavaa dimetikonia. Haavavoiteen käyttökohteita ovat esimerkiksi infektoituneet ja tulehdukselle alttiit haavat, haavaumat, hiertymät, ekseema, rinnan alueen eryteema, makuuhaavat, vähäiset palovammat, fibriiniset haavat, pienet piiltohaavat, jalkasienit tai aurinkoihottuma. Vaikeasti parantuvien syvien haavojen ja palovammojen hoito suoritetaan aina terveydenhuollon ammattilaisen valvonnassa. Haavavex-voitteen käyttö on helppoa. Kolmellekymmenelle potilaalle tehty kliininen tutkimus, jossa oli 3 ryhmää, joissa kussakin 10 erilaista haavaa. Kaikki haavat käsiteltiin SCX-haavavoiteella. Toissijaisena sidoksena kosteat sideharsot, haavan hoito 48 tunnin välein ja 3 viikon tarkkailuaika. Tutkimuksen tuloksena voitiin todeta, että Haavavex-voide on tehokas katteisen haavan puhdistaja. Ensimmäisessä ryhmässä potilaiden haavat parantuivat 12 päivässä. Haavavexillä on antiseptinen vaikutus. Toisessa kuvaparissa näkyy, kuinka infektio-oireet hävisivät 2 viikossa Haavavex-voiteen käytön aikana. Haavavex-voide myös suojaa infektioriskissä olevia haavoja. Tutkimuksessa 2 viikon jälkeen makuuhaavoissa ei ilmennyt infektiokomplikaatioita ja paraneminen edistyi hyvin. Haavavex-haavasuihkeen jauhemainen koostumus soveltuu erityisesti erittäville haavoille. Kaoliini imee haavan ylimääräisen eritteen. Käyttökohteita muun muassa infektoituneet ja tulehdukselle alttiit haavat, haavaumat, hiertymät, ekseema, rinnan alueen eryteema, makuuhaavat, vähäiset palovammat, diabetikoiden jalkahaavat, jalkasieni, vaippaihhottuma, inkontinenssin aiheuttama maseraatio, napatynkä, erittävät ihovauriot, leikkauksen jälkeiset haavat tai esimerkiksi hikoilun aiheuttama maseraatio.
Haavavek-suihkeella tehtyjen kliinisten tutkimusten yhteenveto osoittaa antimikrobisen tehon ja parantavat ominaisuudet infektioriskissä olevissa haavoissa. Tutkimuksessa oli 187 haavaumaa ja 150 inkontinenssiin liittyvää dermatiittia. Tutkimuksen lopputulemana voidaan todeta haavavek-suihkeen antimikrobinen tehokkuus ja haavan nopeampi paraneminen. Keskiarvollisesti 2 viikon hoidon jälkeen kaikissa kohdissa tapahtui paranemista. Infektiomerkkien väheneminen, haava-alueen pieneneminen, yleinen haavan paranemisnopeus ja sitä kautta myös kivun väheneminen. Uudella teknologialla saadaan hopean ominaisuudet tehokkaasti käyttöön. Haavavex toimii mikrobiesteenä akuuteissa tai kroonisissa haavoissa, joissa infektion tai infektion uusiutumusriski on suuri. Tämä koskee esimerkiksi palovammoja, leikkaushaavoja sekä haavapotilaita, joilla on immunipuutos tai heikko verenkierto. Hopea myös vähentää mikrobikuormitusta kroonisissa tai akuuteissa haavoissa. Haavavex ratkaisee uudella teknologialla perinteisten hopeatuotteiden ongelmia ja käy pienemmille sekä suuremmille haavoille, ilman suurien pitoisuuksien mahdollisesti aiheuttamaa kuormitusta. Haavavexillä ei ole käyttöaikarajoitteita, mutta on syytä huomioida, että 2 viikon hoitojakson aikana haavassa pitäisi näkyä selvää paranemista.